Yes. Futsal-liiga pyörähti käyntiin viikko sitten ja tänään kierroksen otteluna Raumalla ensimmäinen liigakoitos, eli sarjanousija FC Rauma koottaa Kylmäkosken Veikot. Ja Kylve on tuttu joukkue raumalaisille ykkösen ajoilta. Raumalle saapui myöskin juuri vastikään jalkapallon ykkösen maalikunnanvuoden voittanut Jussi Aalto, joka jo viime kaudella oli mukana FC Rauman futsal-joukkueessa. Jussi, minkälaisilla ajatuksilla nyt Futsal-liigan avauspeliin pääsit sopivasti ensimmäiseen kotiotteluun? Tosi hyvät fiilikset. Olin katsomassa viikko sitten FC Rauman peliä, että siinä vähän huolimattomat virheitä, mutta uskon, että tänään tulee hyvä peli ja hyvä meininki katsomus. Mitkä ovat suurimmat erot, jos ajattelet kesän nurmijalkapalloa ja tätä salissa pelattavaa peliä? Tämä on ilmeisesti vähän taktisempi. Joo, taktisempaa ja ehkä nopeampi pitää ajatella, että kaikki tapahtuu pienemmästä tilassa ja nopeampaa. Täytyy olla koko ajan tarkkana. Futiksessa voi vähän miettiä välillä. Minkälainen joukkue FC Rauma kaikkien mielestäsi on? Mun mielestä aika tasainen joukkue, hyvin pelaajia nuoria. Kyllä mä uskon, että ne tulee pärjäämään ihan hyvin. Entäs tänään vastaan tuleva Kylve? Kylvestä mä en ole ikinä pelannut niitä vastaan, ei oikein mulla tietoa, mutta kyllä mä uskon, että me tullaan hallitsemaan palloa ja tehdä tarvittavat maalit. No, Jere Kyrkkö, avausottelu Valkeakoskella 2-2 ja jatkoajalla sitten reikäpaidalla rohkeasti yritettiin voittomaalia ja 4-2 tappio. Minkälaiset fiilikset tuosta avausottelusta? No, vähän kaksijakoiset, että siitä oli otettavissa 3 pistettä ja 1 piste sieltä tuli, eli ei kovin tyytyväinen olla siihen. Ehdottomasti oltaisiin ansaittu se 3 pistettä peliesityksiin nähdä, mutta siinä näkyy mikä se rutiini on tämmöisen liigajoukkoon ja mitä pelaa kauan. Nyt ensimmäistä vuotta mitä me pelataan ensimmäistä ottelua, niin liiga semmoisia helppoja virheitä, niin kuin Jussi sanoi, ja se kostautui tällä kertaa. Siitä opitaan. Itse avasit 2 maalilla heti avauspelissä. Joo, se tuntui itse asiassa aika hyvältä. Mä en oikein tiennyt mitä mä lähtisin tähän kauteen, kun mulla on pitkä loukkaantuminen takana. Ja nyt se alkaa pikkuhiljaa kuntoutua. Toki ei vielä 100% kunnossa ole, mutta sanotaan, että iso kivi putosi sydämelle eka maali. Se on ihan varma. Kylve on sinulle tuttu joukkue ykkösen ajoilta. Minkä tyyppistä peliä Kylve pelaa? Luulen, että Kylve tulee aika aktiivisesti tänään päälle. Se mitä 2 vuotta sitten ne pelasi ykkössä meidän kanssa, niin tässä oli vääntöjä, liikkuva joukkue. Ei mitään helppoja pisteitä ole tänä ajassa. Ei varmasti ole, ei muuta kuin onnea pelityötä. Kiitos. Pelataan hieno peli.